Amsterdam. Oi Amsterdam. Sieltä tulee poliisi. Gotta go. Joo, me ollaan tosiaan Dameihin menossa. Ei oo vielä julkista. Ei ollaan me julkista. Mutta ei oo ohjelma alkanut, niin me lähdetään vähän kuvakaan. Pakomatta. Tää video lisätään vasta myöhemmin, kun tiedätte, että olemme Juuso juo aamupalaa. Never growing old. Will we ever feel young again? Will we ever? Niin, nyt me mennään suunnistaan meidän hotellille. Joo, 26 minuuttia kävellä. Voi hetki mennä. Semmonen. Meillä on tämmösen kynsi. Pyörätaksi. Kivat kanaalit kyllä. Joo, kanaali on siisti. No, mitä mun pitää jotain vielä kysyä? Pitääks mun kysyä vielä jotain? Onko sulla hyvä reissu? Tähän asti on kiva, mutta hyvä. Nukuttiin hyvin ja syötiin hyviä pohjaveleitä. Taustalla on sorsia. Taustalla on 2 sorsaa. Ystäviä. Miten tämä on mahdollista? Se on ilmassa ton kepin avulla. Se pysyy jotenkin ihmeellisesti pystyssä. Se pysyy jotenkin ihmeellisesti pystyssä. Mä en tiedä miten se on mahdollista. Se on joku tommonen keppi. Miten tää on mahdollista, että kaveri pysyy tässä? Sitä mä en tiedä. Haluan kuva vielä sen kanssa. Sä haluat kuva, okei. Okay. Will we ever feel young again? Hevostyyppi. We wanna feel young. We wanna feel young. Onko se kiva olla? You're now listening to Se nousee itsestään, me tarvii nostaa. Noniin, sikialainen ravana patsas. Monta kertaa. Monta eri aikaa. Monta päästä. Siinä on Häp. Mitä eiks voi? Mulla on monta ihmistä samaan aikaan kuin monta päästä. Jaa, ei siinä sitten. Sellaista. Haluatteko tehdä 4 silmäisen ihmisen? Se on mahdollista. Se on. Laita lähemmäs näin. Tämmönen pyörivä huone. Mä en tiedä, tuntuu että tää pyöris, mutta koska jos tonne kattoo, niin en mä tiedä pyöriiks tää. Tulee ainakin semmonen fiilis, että tää pyöris. Ai sä kaadut paikallaan, okei. Okay.
kenkien poistoreissu. Joku blondi pyörii täällä. Olutta on. Ollaan Vondel Parkissa ilmeisesti. Joo, me ollaan piknikillä. Meillä on Piknikillä. Evään on tämmöset huikeat Mirnat Ice-juomat ja Joo. Tää oli 3,20. sit meillä on täällä ananasta ja vadelmia ja mansikoita ja 2 eri salaattia. Sitten on suklaadonikseja. Sitä näytetään. Cashewpähkinöitä suolaa. Ja sit on juustotippuja. Tämmönen piknik, sit siellä on mansikoita, vadelmaa, parit limpparit ja tämmönen aurinko paistaa ja hyvä on sää ja paljon on väkeä. Ja hitokseen väkeä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Hyvä päivä ollut. Pitäisikö me vetää vielä kirsat tuolla hotellilla ja sit lähtee aloittelemaan ja... Ehkä sitä vois vetää kiinni. Mutta katso mitä keksin. Pyöräkyydillä taas mennään. Laiskoja ollaan. Joo. Ei tässä. Mitä näyttää Amsterdam öistä? Kuu paistaa. Mikäs se siinä? Ja portaat on kovin jyrkät. Ilma on vähän vaikeampaa. Ei siinä. Tapa kullakin. Nää on oikeesti tosi jyrkät nää portaat. Tommoset. Hyi saatana. Tuut sä sieltä? Nää on kyllä tosi jyrkät portaat. Tapas toi kerros sää vielä. Ui vittu, toi vika askel. Tulee. Mähäkki. Kiipes ylös. Vai tarviiko tämä ohje? Laita hotellikan. Mulla on oikein päin. Sivu sisään. Oikein. Pääset sisään. Oikein. Nyt riittelee. Pointi on erittäin hyvä. No niin, me herättiin tosiaan siis vähän hilpeässä tunnelmissa, et eilen tosiaan meni aika myöhäiseksi toi ilta. Et nyt mä haluaisin pannukakkunurkkaukseen syömään. Joo, ja mä haluan nauratella sit, kun pidät sä hetken joku kahvia. No. Parempi. Mut siis mä oon yllättynyt, että minkä takia mä silti näytän näin nätiltä, vaikka mä olin eilen ihan seipäissä. Niin. Jumsalkin meni ihan kovaa eilen. Juu. Vähän on tänään vähän heikompi. Ei siinä. Mä otin ton englantilaisen aamiaisen ja Juuso otti sit sen isomman version tästä. Big Mont, mä otin se Jumbo. Joo.
breakfasti. Hirveä nälkä. Paljonhan se kello on? Mä en tiedä. Olisiko se jotain 2? Syödään aamupala tähän Tää on aikaan. tosi kiva loma oikeesti. On joo. Voi olla kiva paluu arkeen sitten keskiviikkoaamuna. Niin, mulki on heti keskiviikkoon töitä. Niin, mut sulla on varmaan iltavuoro. Onko sulla aamuvuoro? Joo, tämmönen. Suosittelen kyllä niinku dameen, jos hakee semmoista Rentoutumista. niin ja sit vähän irtiottoa, että täällä on tosi paljon tekemistä, siis ihan hirveästi kaikkea. Et mekään ei ehditä kaikkia tekee. No niin, tuli nää aamupalat. Kyllähän näistä nyt varmaan nälkä lähtee. Mitä mieltä? No eiköhän. Eiköhän tästä nälkä lähde. Juu. Now let's eat. Nyt me ollaan menossa tommoseen paikkaan. Amsterdam Dungeon. Joo. Katsotaan mitä käy. Ja vessa. Ei siinä. Mitä helvettiä? Joo, hauska. Siellä on joku käsi. Hädäs. Joo. Female prisoner. Female prisoner. Siellä on men ja joku tippuu siellä. Tosi hauska. Kivan näköinen. Ei mitään. Pidä kivaa. Mä käyn tuolla omassa vessassa. We will get you next time. No pain, no gain. Vähän siisti. Nyt käytiin siellä ja oli siisti kyllä, että suosittelen kaikille käymään. Joo, siis Kuva. toi oli kyllä siisti siis sillä, että miettii, että aina tämmöset turistihömpät, mutta toi oli niinku jotain. Et kun tossa oli silleen oikeita näyttelijöitä. Joo, ja ne otti hyvin just jengiä mukaan. Siellä oli yksi, joka joutui aika pahasti silmät. Vilmakin joutui kerran häkkiin. Näin. Ei, siisti paikka kyllä. Suosittelen 20 vaan. Ihan hädäs oli koko saas. Vilma oli ihan hädäs ja mä vaan nauroin ja repeilin ja heiketän läppää. Tää on like pain tyyli. Joo. Nyt lähdetään Suosittelen, että se on Fear is a funny thing. Amsterdam Dungeon. Joo. Se ehdottomasti jokaisen pitää kokea. Kyllä, joka täällä käy. Pitää tsekkaa. Mut me lähdetään nyt kanaaliajeluun. Nyt tää ehkä näkyy vähän paremmin, kun tässä tää soi. Se oli semmonen. No näkee mennyt kiinni just. Me oltiin vikoja. Vikat botskiajelut otettiin siitä. Mitäs mielipiteitä? Oli kyllä tosi kiva. Suosittelen tätäkin, että 16 € maksaa. Tää oli tämmönen lover. Joo, ja oli Risteilyä. Tosta saa myös semmosen perustunnin seti 10. perustunnisetin, mutta tää oli parempi. Et sit kun tää oli kans yöaikaa, niin noi valot ja kaikki oli ihan sikanättejä. Niin, sit me käytiin se Red Light District. Se oli aika surullista nähtävää. Silleen, että ne maksaa 250 siitä, että no kyllähän ne rahat saa takas, mutta mikä ajaa ihmisen myymään itteensä elannon takia. En mä lähde arvostelemaan, mutta mun mielestä siinä on kyllä moraalit ja no, periaatteet, arvot ei ole ihan kohdillaan. Jokainen omalla tyylillään, itse en ymmärrä sitä. Näin tää menee. Joo. Joo, onhan se aika surullista nähtävää. On. Vanhat keski-ikäiset miehet menee sinne hakemaan nuorta naista, kun ei ne muuten saa sitä. Eipä siinä. Joo. Ehkä ollaan ihan kiitollisia, että meillä ei Suomessa ole tommoista noin vapaata seksikauppaa. Juu, ei mitä ole. täällä. Me ollaan täällä Vondelparkissa minipiknikillä. Ennen meidän lentoa. Mitä sulla on siinä? Suklaadonitsi.
Hyvältä näyttää. Täällä on lisää. Me ollaan tämmösen puurungon. Eiks tää on kiva? Tosi siisti puisto. Pannukakkoja. Mitä mieltä? Älä viitti, huffuu. Morjens, minkä näköinen. Ai, nyt kelpaa. Eiks kelpaa? Kyllä. Nyt tässä oli hyvää pakkaa. I love this town. Tää on niin mahtavaa. Love it.